poliisiauto, Ranskan suurlähetystö ja Kukkameri, kynttilö. Oli kyllä synkkä ja raukkamainen teko, mikä siellä tapahtui. Niin oli, joo. Se oli sitä ja mutta tämä kaivopuisto on jatkunut pitkin viikkoa. Niin, kaivopuisto nyt on niin perinteisesti ollut sitä, tämä lähetystöalue, sitä aluetta, mihin on niin kaikkein suurin tällainen terrorismiuhka pidetty mahdollisena Suomessa, mutta onko tämä nyt sun mielestä muuttunut, että tuli tällaisia niin pehmeitä kohteita? Iskettiinkin konserttiin ja ravintoloihin. Varmasti joo, ja kyllähän niin kuin Suomessakin edelleen, jos esimerkiksi Helsinki ajattelee, niin lähetystöjen ja lähetystöalueen lisäksi nimenomaan tämmöiset yleisötapahtumat, mihin kaikilla on vapaa pääsy, tai rautatieasema, linja-autoasema, kauppakeskukset, ja nämä on tietenkin tämmöisiä potentiaalisia näiden yksittäisten terroritekojen kohteita, joista nyt Supokin uhka-arviota nosti. Mutta että halutaan niin entistä enemmän ehkä hyökätäkään sitä valtiota vastaan, vaan niin aiheuttaa ihmisissä, kansalaisissa pelkoa ja hämmennystä. Se taitaa olla tämän niin muuttuneen taktiikan takana. No kyllähän hämmennystä mun mielestä tässä koko Pariisin asiassa aiheutti tietenkin sekin, että jos mä ajattelen, että meillä on todella pitkälle vietyä tiedustelua jo tällä hetkellä olemassa. Ja tuossa Ranskan tapauksessakin ne paljonhan oli tullut ennakkoon jo vihiä siitä, että jotain on tekeillä. Ja silti kaikki tuo pystyi tapahtumaan. Eli oli paljon tietoa, mutta ehkä sitä kaikkein olennaisinta ei sitten kuitenkaan pystytty sieltä silleen poimimaan, että tuota olisi pystytty estämään. Ja se on tietenkin ehkä koko tuon tiedustelun myös ongelma. Että miten poimia sieltä massa informaation määrästä se kaikkein olennaisin ja toimia vielä sen mukaan sitten. No Jenkeissä 9/11 jälkeen huomattiin, että ne tiedot tavallaan oli kaikki olemassa, mutta ei osattu yhdistää. En tiedä, Ranskassa paljon erilaisia poliiseja ja muita, että onko siellä sitten samanlaista ongelmaa ollut, mutta mitäs Suomessa? Pystyykö Supo ja KRP paikallispoliisit tekee yhteistyötä? No se ensinnäkin, että kyllähän tuon viime perjantain jälkeen niin KRP ja Supokin välinen yhteydenpito on tiivistynyt aika lailla. Ja tietenkin varmasti tuo Pariisi vauhdittaa nyt näitä meidänkin tiedustelulakihankkeita. Mitäs mieltä sä muuten oot niistä? Tätä urkintalakia nyt tänne puuhaillaan, jossa päästäisiin verkkotiedusteluun nimenomaan kiinni. Ja tässäkin oli tosiaan salattuja viestiä, kun auttaako se on niin kuin aina, että jos tällaista verkkotiedustelua pidetään jotenkin autuaaksi tekevänä, niin siinä voi helposti käydä, että sitten luotetaan vaan siihen, että kun siellä ei punaiset valot vilku, niin unohdetaan se muun tiedon hankinta, joka saattaisikin olla itse asiassa paljon arvokkaampaa ja tärkeämpää, että saadaan niiltä ihmislähteiltä ja muilta kerättyä sitä tietoa. Mutta mä edelleen kaikesta huolimatta niin suhtaudun siihen vähän skeptisesti tähän koko verkkotiedusteluhankkeeseen, että kun sitä nyt terrorismin varjolla ajetaan, se on sinänsä hyvä ja varmasti tarpeellinen ja terrorismi on hyvä syy siihen. Mutta kun näissä on aina ollut näissä meidän erilaisissa poliisin valtuuksien tai turvallisuusviranomaisten valtuuksien lisäämisessä on aina ollut takana se, että sitä ajetaan jollain keppihevosella, tässä tapauksessa on terrorismi, mutta todellisuudessa niin sen käyttö avataankin sitten paljon laajemmalti. Eli jos nyt ajatellaan, että kun tässähän puhutaan tällaista massavalvonnasta, eli saadaan kaikkea tietoa, niin ei siis se, että tiedettäisiin ja kohdennettaisiin johonkin epäiltyyn, vaan haarukoidaan sitä isoa tietomassaa, mikä verkoissa liikkuu. Niin okei, terroristit otetaan siellä. No, samalla tavalla ehkä olisi syytä mahdollisten koulumurhaajien viestejä, perhemurhaajat, entäs pedofiilit. Sitten tullaan siihen, että voitaisiko, jos se on tehokas tapa, niin huumesalakuljettajat. Jolloin se niinku tavallaan laajenee helposti siihen ja se käyttötarkoitus onkin sitten ihan muu kuin millä se on niinku alun perin annettu se lupa. Eli se on niinku sellainen huoli tässä, että se viestin luottamuksellisuus on kuitenkin niin pyhä ja sellainen periaatteellinen demokratian arvo, että viranomaisten ei hevin pitäisi siihen päästä. No ei varmasti hevi, mutta kyllä silti uskon, että kyllä tuo nyt jotakin pikavauhtia varmaan Suomeenkin järjestyy. Mutta ymmärtääkseni Ranskassakin tämmöinen tiedustelulaki jo oli ja silti tosiaan tämä kaikki pääsi tapahtumaan. Että se ei kyllä poista sitä
sitä, etteikö edelleen sitten pystyisi tapahtumaan vaikka kuinka olisi mitkä lait. Ja ennen kaikkea niitähän työkaluja sitten pitää osata myös käyttää, että tuossa joku heitti arvio täällä Helsingissäkin, että jos ajattelee sitä poliisin työkalupakkia, mitä on kaikkia telekuuntelusta alkaen ja on erilaista tarkkailua ja muuta, niin ei niitäkään työkaluja osaa käyttää kuin 50% poliiseista. Että että nyt kun sitten pitäisi tuonne verkkotiedusteluun ja mennä sinne salattuihin viesteihin ja yrittää niitä saada auki ja toimia siinä maailmassa, mikä on erityisen hankala, niin kyllä se vaatii kovaa osaamista. Mistä löytyy ne tyypit, jotka sitä osaa sitten todelliset tekijät. Niin. Mutta sitten Supohan on taas tässä tuonut esille sitä, että no ei tarvikaan välttämättä saada avattua nyt kaikkia viestejä, että riittää kun tiedetään keskustelevat kumppanit siellä viestien päissä. Mutta tämä on semmoinen, en mäkään ihan kyllä sitä valmis suoralta kädeltä allekirjoittaa, että tämä nyt tuo jonkun erityisen ratkaisun tähän ongelmaan. Mutta kyllä mä silti näkisin, että kyllä Suomikin sen tarvitsee sen. No sitten tullaan toinen kysymys, että jos puhutaan tällaista vakoilun estämisestä, jos siellä tulee vaikka sivutuotteena tietoa, että ne on hyvä esimerkki, että suomalaiset tiedustelijat törmäisivät siellä, että vaikka johonkin vähän karikoitu esimerkki, mutta olisi törmätty 10 vuotta sitten iPhonein piirustuksiin, niin olisiko nämä tiedot sitten pitänyt antaa Nokialle, jotta ne olisi osannut varautua, että siellä olisi kuitenkin tällaista niin kuin taloudellista turvaamista ja miten käytetään siellä tulevaa ekstra tietoa, niin kaikki tällaisten valvonnat pitää ratkaista ja miten estetään se väärinkäytökset, mitä siinä on. Kato hevoset. Hienot harvit. Pitäisikö tollasen vaihtaa? Semmoiseen vaihtaa. Mutta vielä muuten siitä, että kun niitä supotaan, jos tätä nyt Suomen vinkkelistä yrittää taas jälleen kerran arvioida, mitä tämä tilanne merkitsee ja vaikuttaa tänne, niin täällähän on nämä 300 niin sanottua kohdehenkilöä, jota Supokin seuraa ja se joukko pitää sisällään sieltä Syyriasta tänne palanneet parikymmentä, josta mekin on paljon puhuttu, niin kyllä siinä varmaan nyt tiukennetaan sitä näihin henkilöihin liittyy tätä seurantaa ja tiedustelua aika lailla, vaikka ei sitäkään nyt suoraan myönnetä, vaan että enemmän tämmöistä niin kuin päivittäistä uhka-arviota jatkuvasti Supo sanoo tekevänsä rutiininomaisesti. On heillä mahdollisuus niiden, jos on jotain pientäkin syytä epäillä terrorismikytköksistä tai rikoksista valmistelusta, niin he pääsee käyttämään näitä niin kuin valvonnan keinoja jo pelkän sen epäilyn perusteella. Mutta on tuo niinku vielä se, mikä mua hämmästyttää tuossa on se, että tässäkin kuitenkin kaikilta, tai siis usealta nyt ainakin, niin löytyy näitä aiempia terrorismiyhteyksiä näistä Pariisin iskun tekijöistä. Eli, no, mutta se oli siinä Charlie Hebdossa. Niin, ja lähes kaikissa aikaisemmin niin on sit kuitenkin löytynyt sen iskun jälkeen erinäisiä yhteyksiä, että niin ne vaan sit kuitenkin aina pystyy sen toteuttaa. Joo. Vaikea rasti se tuntuu olevan ja sen takia pelottavakin. No. Mites se Seinäjoki? Siitä se vaikutti aika järisyttävältä teolta sekin. Se oli järisyttävä. No ennen kaikkea niin siinähän nyt sitten sekä esitutkinta-aineisto tutkinnanjohtajan päätöksellä ja sitten käräjäoikeus vielä sen lisäksi määräsi salaiseksi ton käsittely eli varsinaista tätä aineistoa. Ei tästä saada julki, mutta teonkuva se tuo haasteen hakemus tuli tietenkin julkiseksi ja on rankkaa tekstiä syyttäjällä. Siinä voi vähän kyllä kyseenalaistaa sitä käsittelyn salaamispäätöstä, kun uhrin omaiset halusivat sen julkiseksi. Että olisiko sittenkin ollut parempi käsitellä tämä ja kaikki taustatapahtumat siinä, niin julkisesti niin huhut vähenis, mutta se tekohan oli niin kuin täysin hirvittävä. Niin, nuori tytön tekemäksi. Ei tarvitse ihmetellä murra syytettä sen perusteella, mitä katsoo sitä teonkuvasta, että hän oli alkanut suunnittelemaan tätä niin, että maaliskuussa oli jo alkanut miettiä, että hän myrkyllä eliminoisi tämän uhrin ja oli sitä sitten yrittänytkin, eli tuulilasinpesun nestettä oli sotkenut mehuun ja se kun ei ollut tuottanut sitten toivottua lopputulosta, niin saanut sitten sen uhrin makaamaan lattialle ja mukaan rentoutuu siihen ja kuuntelee musiikkia ja muistin, että joku mikä peitto vai virtti siihen päälle ja sitten ensimmäinen isku keittiöveitsellä rintaan.
Joo. Ja kaikkiaan 16 iskua, että kyllä mä sanoin, että siinä on taas kilahtanut kohtuullisen rankasti tällä tekijällä ja hirvittävä keissi. Tuossa on se piknik, mihin se lupas tulla. Okei, mennään sinne. Joo. No, toivotaan, että ensi viikolla olisi vähän rauhallista. No niin, toivotaan joo. On ollut kyllä kova viikko. Että... Joo. Poliisillakin oli mutta ensimmäinen turvapaikka-chatti. Siellä varmaan puhetta riittää. No varmasti joo, että sehän on aihe, mihin ei 1 tunti tai 2 riitä. Keskustelua riittää. Voi olla, että ei tule toista.